Huonot tavat on helppo hankkia ja niiden kanssa on tosi vaikea elää, kun taas hyvät tavat on vähän hankalampi hankkia ja niiden kanssa on taas helpompaa elää. Muutokset tapahtuu pienin askel. Pidä mielessä esimerkiksi se, että jos haluat pudottaa painoaan, niin se ei auta, että sä syöt 2 viikkoa kaalikeittoa, vaan pitää pienin muutoksen tehdä siinä arjessa muutoksia, jotta saa sitten pysyvän ratkaisun. Eli opitaan uusia käyttäytymistapoja, opitaan uusia asioita sen alkoholin tilalle. Tarkoituksena olisi jollakin tavalla päästä käsiksi sinne ei-tietoiseen mieleen ja löytää niitä juuria esimerkiksi sinne huonoille tavoille ja tottumuksille. Sen vuoden aikana piti käydä kaikki ne sellaiset tilanteet, missä on ennen käyttänyt alkoholia. Ensimmäinen kerta, kun menee mökillä, oli haikea fiilis. Tässä mä ennen vanhaa olisin ottanut saunakaljan. Tässä mä olisin ottanut sitä ihanaa kylmää viiniä tämän ruoan kanssa ja näin. Että se oli sellainen surutyö, piti tehdä. En sano, että välttelykäyttäytyminen on suositeltavaa, mutta tunnistaa sen, että jossain paikassa mulla ei tässä muutosvaiheessa välttämättä ole niin hyvä hallinta, että sieltä sinne mun ei kannata tässä vaiheessa mennä. Esimerkiksi jonnekin baariin, jossa aikaisemmin hallinta ei ole onnistunut, niin se voi olla hyvä tunnistaa, että toi ei ole se paikka, joka tukee mun muutosta. Silloin kun lopettaa juomisen, niin henkisesti sehän joutuu epämukavuusalueelle ilman muuta, koska sen arkea ja elämää hän on hallinnut tämä alkoholi tavalla tai toisella. Sitten kun se opettelee siitä pois, niin totta kai tulee paljon tyhjiä hetkiä. Ajattelen nyt todellakin niin vappuaattoa tai jouluaattoa tai uuden vuoden aattoa tai lauantaita tai perjantaita tai semmoisia hetkiä, jolloin on tottunut kohottamaan maljan ja jolloin on tottunut istumaan ja prosessoimaan sen viinin avulla kulunutta viikkoa esimerkiksi. Niin totta kai ne on sitten niitä uusia epämukavuusalueita. Niihin täytyy keksiä uutta tekemistä. Että jos mua vähän potuttaa ja mulla on ollut tiukka viikko ja mua janottaa, niin eihän se jumalauta jano lähde vedellä. Kyllä siinä hiilihappoja ja alkoholia pitää olla. Se, että onko se lonkeroa, siideriä tai olutta, niin se on sitten niinku vähäpätöisempi asia, mutta kyllähän siihen tarvii sen relaksantin. Ja tämähän ei tietysti niinku pidä paikkaansa, jos on sujut sen toden kanssa, että ei tähän tarvita alkoholia. Selvitä vaan se, mikä sua nyt potuttaa tai mikä sulla jäi kirraamaan, käy se läpi ja sitten käy lenkillä tai meditoi, mutta ei se, että sä lähdet juomaan tätä asiaa eteenpäin, niin se ei ratkaise mitään. Se on aika yleistä itse asiassa, että on tottunut vaan siihen, kun tulee töistä, niin menee jääkaapille ja ottaa siitä sen oluen ja sitten istuu sohvalle ja ihana työpäivä takana. Mutta sitten, jos on tosi semmoinen vahva tapa, niin sen irtipääseminen voi olla aika vaikeaa. Ja siinä vaiheessa miksi tehdään sen, että sitten pitää jääkaapissa vaikka pieniä vichypulloja, jotka on samantyyppisiä. Ja sitten kun tulee kotiin, niin ottaakin semmoisen, jolloin se siirtyy vähän se tapa niin kuin paljon terveellisempään niin kuin juomaan kuin siihen olueeseen. Muutos ei ole kauhean iso, koska olisi paljon isompaa, että kotiin avat jääkaapin ja siellä vaan valot näkyy, niin voi tuntua aika pahalta siinä kohtaa. Mutta jos sä saat sitten kuitenkin sen jonkun pullon siihen, ja ajan kanssa sitten se saattaa hävitä kokonaan, mutta se muutos kerralla voi olla liian iso, eli pienin askelin. Nuorempana välittänyt helvettiäkään mistään pullasta tai mistään kakkupalasista. Että jos kahvi on, niin kahvi on, mutta niin muuten niin se, että vähän pikkusen siitä pullaa ja kahvia. Et se on tavallaan korvannut aika helpostikin sen, että siinä on viinilasi ja siitä huikkasee. Ja sitten kun vaihtaa jaksoa, katsoo vielä yhden jakson, niin käy ottamassa lasillisen viiniä ja se menee siinä. Jos esimerkiksi tilanne on sellainen, että työpäivän jälkeen on tottunut hakemaan kaupasta olutta tai jotain muuta alkoholia, niin joskus on tarpeellista, että mietitään ihan, että ihminen ajaa toista reittiä kotiin, vaihtaa jopa kulkuneuvoa, vaihtaa sitä kauppaa, missä on aiemmin asioinut. Että pyrkii tekemään sellaisia muutoksia, että jollain tavalla tekee siihen vanhaan toimintatapaan muutosta. Useasti potilaat sitten, kun mä kysyn, että kun mä haastan ja vähän katson, että mikä on se valmiustila, niin mä kysyn, että ootko koskaan esimerkiksi lentänyt ilman alkoholia.
Voi, totta kai. En mä työmatkoilla koskaan ota alkoholia. Okei, eli sulla on hyvä kokemus siitä, että sä oot lentokentällä ja sä et ota alkoholia, kun siellä on joku suojaava päätepiste, esimerkiksi palaveri Brysselissä kello 10. Ei tule kuulonkaan, että ottaisin alkoholia. Miten ja miksi toimin lomalla toisella tavalla? Siellä on positiivinen kannatteleva kokemus alla. Sen voi siirtää ja istuttaa tähän niin sanottuun lomakontekstiin, johon saattaa liittyä toimimattomia ajatuksia esimerkiksi alkoholin suhteen. Tunteita on hyvin vaikea muuttaa. Se on meille kuitenkin tyypillistä meille ihmisille, että me pyritään niin kuin muuttamaan niitä tunteita. Me halutaan pois tästä ikävästä tunnetilasta. Se ei toimi. Toimintaa ja ajattelutapaa voidaan muuttaa. Toiminta on nopeampi tapa muuttaa tunnetta, mutta ajattelun muutokseen tarvitaan sitten vähän enemmän aikaa. Jos mä oon tottunut siihen, että mä perjantai- ja lauantai-iltana teen näitä asioita, ja sitten on sunnuntaina tylsä olo ja maanantai-aamuna väsittää, niin mitäpäs jos ei jois, vaan tekisi jotain muuta, jonka varmasti nyt keskimääräinen aikuinen usein tietää, että mitkä on semmoisia terveellisiä harrastuksia ihmiselle. Tai edes vähän vähemmän haitallisia harrastuksia kuin päihteiden käyttö. Ja testata sitä vaikka kuukauden ajan. Niin jos käykin niin, että sunnuntaina ei tympäse eikä maanantaina väsytä, niin sekin pystyy opettamaan aika paljon. Se ajatellaan niin kuin ilon kautta, että se ei ole kammalla, ei tarvitse luopua mistään, vaan saa paljon. Ja sitten, että se on ihan mahtavaa, että jes, mä saan niin oikeasti lopettaa, mun ei tarvitse enää juoda tätä. Mä en tarvitse alkoholia, koska mä saan niin paljon enemmän. Niin mä muistelen sitä hetkeä, joka oli se mun kaikista kamalin low point siinä alkoholin kanssa, sellainen hirveä häpeän tunne, aivan kauhea tunne niin kuin siitä, että ei voi luottaa itteensä, sen ahdistus. Ja muistaa sen, miten kamalaa se oli. Ja sitten seuraavaksi muistaa sen ihanimman hetken, mikä on, kun on lopettanut sen juomisen. Ja mulla se oli ihan tosi helppo valita, koska mun tytär oli niin ihana, kun se sanoi, että mä oon susta tosi ylpeä, että niin kuin ensinnäkin, että mun äiti ei juo, ja sitten toisena että mun äiti on kirjailija. Se oli niin kuin, se on tosi mulla tuli niin kuin ihana fiilis siitä, että se on niin kuin täysin mun niin kuin niin kuin tukijoukkona, ja oli ylpeä siitä asiasta. Hyvin useasti potilaat kertoo, että jo se, että mä onnistuin esimerkiksi siirtämään ensimmäisen annoksen nauttimista 2 tunnilla tai vastustamaan sitä kokonaan sen päivän tai illan aikana, tuottaa niin suuren mielihyvän, että se jo lähtee ruokkimaan itse itseään. Se on se juttu, joka kannattaa tunnistaa, koska se jo tuottaa niin hirvittävät kiksit tai onnistumisen kokemukset, jotka kantaa taas seuraavaan päivään.